viima, sitten tulemme Dali, sitten Leija. Ja lähdössä on lyhytkarvainen pyrinnytty Aininkoora Elsa. Heidi Utriainen, Joensuun Agri-urheilija. Maksi 3 radalle. 9-3 Lulu, 9-4 Hessu, 9-5 Imko, 9-6 Usva valmistautuu. Tuo on aika paha takahyötyä. Aivan suoraan juttu edes, että pitää viedä takaa. Se ei ole ihan mene, mene! Elsa, Elsa Kohtala lapsi. Hyvä! Vau! Ja sehän tarkoittaa sitä, että Jaava on vähintään kolmas tänä päivänä. Riippuu näistä kahdesta viimeisestä korkosta. Ai, eli Jaava on vähintään kaksi tänä päivänä tässä Open SM-radalla. Se riippuu enää viimeisestä korkosta. Wow, hyvin toimii tämmössä tiukassa paikassa nuo kontaktit. Vitosen jälkeen ne voi vähän meidän leikitille. Kaksi kasin veli aika. Tiukkaa menoa. Ai, siinä tuli jo heitos ja ylky. Annetaan raivoa tappaleen.